Ensimmäiset arvokisat oli Vancouverin olympialaiset, mutta olen pelannut varmaan ensimmäisen maaottelun 2008 vuonna. Ja yhdet MM-kisat on lisäksi. No, kaikki on harjoitellut tosi kovaa ja menee kovaa jäällä ja jään ulkopuolella, että kyllä kaikki panostaa olympiakauteen. Meidän joukkueen vahvuus on joukkuepelaaminen, että meillä on todella hyvät neljäkenttää käytössä. Mikä se on paras olympiamuistus? Vancouver 2010.